halusit sen viimeinen. Joo, joo, joo. Tuossa on toi, niin siinä. Sähän voitte miettiä, että syntyy, että on kysymys. Mitä aihe? No niin, se on. Se on aina ihmattavin paljon. Taas et voi tälle näkisi. Täytyy muistaa, että mietin aiempaa, sen takia mä olen yhdessä. No niin, meillä oli puhetta, että tämä tehtävä on. Että ei ihan kyllä mitään. Mitä apuviivoja ei kuitenkaan? Niin, ei. Käytätkö se apuviivoja? Katsotaan muun teknisestä puolesta, niin mä lujukynitän ensin. Lujukynittelen ensin hyvinkin yksityiskohtaisesti ja sitten mä valopöydän taas siihen läpi. Ihan niin kuin halvoilla suomalaisen kirjakaupan, nyt tuli mainonta, halvoilla tusseilla printeripapereille, eli hirveän halvoin vehkeen. Ja sitten tuolla niin skannaan ne ja sitten Photoshopissa on jotain mustia alueita ja harmaita tällaisia rasteripintoja. Onko sulla ihan oma työhuone? Nyt on. Mä muutettiin vappuna vaimon kanssa uuteen kämppään, niin siellä on muuten pieni. Mutta sitten sit työhuone, mä teinkin lähinnä koittelen pienoismalleja siellä. Siellä on sellainen pieni nurkka, missä mä piirrän sillä joku kierrosmallien tekemisen sillä tavalla. Piirrätkö koskaan vaikka junassa tai? Mä ajan ideoiden junassa, mutta ja joskus silloin mä tein sairauspuolen kumppaneille, niin mä jouduin kiirentämään ja piirtämään muun muassa lentokoneessa tai uusipysäkellä tai tällaisella. Mieluiten mä piirrän ihan. Mulla on itse asiassa sellainen kirja, mikä on oivallinen piirustusalusta. Se on oikean kokoinen kirja, se on hyvä sen välikotilässäkin paperi. Länsi-Amerikan intiaanista tekee kirja. Mä just kuulin, mä hankin toinen kappaleen samaan kirjaan. Piirtäminen onnistuu, vaikka on jotain häiriötekijöitä toisin kuin jos kirjoittaisi, niin pitäisi olla hiljaa. Joo, se on tämä yrityskokemus jälleen. Silloin mä opisin niitä luentavaa, niin joku saanut oikeasti kirjallisesti niin koko ajan tuijottaa. Ei häiritse, vaikka tämä on iso yleisö tuijottaa. Mä olen miettimättä, niin se ei ole vielä. Mä opin kyllä varhain, ettei kannata valmistautua. Ensinnäkään kannata valmistautua, ja sitten toisekseen kannattaa piirtää ihan mitä niin sanotusti syysi luvun tuo, niin tulee parempaa jälkeen. Siellä on siinä paremmin piirtää, että mä en mieti sitä yleisöä yhdenkään hirveästi. Vasta sen jälkeen, kun ne on tullut lähdetty Hesarista, niin ei ole vielä näistä ihmisistä ajattelua. Onko sulla itselläsi jotain lempiskriptejä? No nyt uusista mä oon kyllä lähinnä tykännyt tästä Helmiä sijoille. Loistavasta amerikkalaisesta Helmiä sijoille sarjakuvasta, joka on levinnyt melko mukavasti Suomeenkin. Monen sarjakuvissa mun mielestä on aika paljon sellaisia puhelia ja sarjakuvia. Mä en tykkää siitä, jos puhelukkaat on aivan täällä tekstiä. Mulla on ollut vähän vaikea löytää näistä ihan uudistuksista suositteja. Kyllä täytyy sanoa, että nämä uudet Biller ja Wolf Morgenthal, jotka on ilmestynyt Hesarissa, niin ne on ihan kannattaa tsekata. Voit se Apua? Apuakkaa tulee luettua lähinnä kyläidessä, mutta en ole itse kyllä tulemaan. Jos ajattelet, että pitäisi näitä legendaarisia varsin Apuakka-koulutalapuolisia ja muita, ihan tälleen inspiraation mielessä. Lueskin. No vai. Kyllä ne kirjastoaineet. Hitlerhän on oikeastaan suositus ja aamuna aika kauhea. Tuntuu, että mies lukee. Sitten jää Hitleristä. Ja itse Mannerheim tyypissä on sellaisia, että aika paljon Mannerheim, niin
ne originaalit on myyntiä sinne, että se heti itse. Aina heti kuuteluttaa tuolla. Nyt sitten, kun perustit tuollaisen, niin täytyy nyt kertoa, että toi jää tähän kirjaan. Aha. Se on niin tätä tavalla. Mutta sitten se voit esittää sen, mikä sulla on siellä, minkä me arvotaan sitten. Tällä nyt itse asiassa viimeistelyyn. Siinäkin on Jotta Heimo haaveksi. Kannattaa nyt sitten vaan osallistua niihin. Tämä on kiinnostava arvata, että Paksu on tuossa pieltä, että mä piirrän sellaiseen kokoon, että aineosuus mahtuu. Se on melkein yksi yhteisö, mikä on siellä.